Eihän se niin kuin silleen vaikuttanut mitenkään. Jos mä olisin jatkanut sitä Plaviksia tietämättä, ettei se vaikuta, niin se olisi ollut vain tällaista lumelääkettä sitten. Joulukuussa 2015 sain aivoinfarktikohtauksen. Olin menossa kavereiden kanssa jäälle pelaamaan kaukalopalloa ja kohtaus tuli pukukopissa ja sen jälkeen sitten 11 vuorokautta sairaalassa. Sieltä sitten hoitavien lääkäreiden määräyksestä jouduin syömään Marevan verenohennuslääkettä, mutta kun hoitotasot ei pysynyt kohdalla, niin puolen vuoden päästä päädyttiin Plavix-nimiseen lääkkeeseen ja sitä mä jatkoin 1,5 vuotta sitten. Kyllähän mä sain tietoa, kaiken maailman kirjallista tietoa ja tällainen aivoverenkiertohäiriöiden seurantakirja ja tämmöinen näin. Mutta toisaalta en mä suullista informaatiota ja saanut kauhean paljon. Kun se on pitkälti myös lääketieteellistä termiä ja tälleen, niin monta kertaa aika vaikea ymmärtää. Vaimoni oli tämän paikallisen Turunmaan Duodessin lääkäriseuran kokouksessa, jossa teidän paikallinen tai edustaja piti tällaisen esitelmän tästä geeniteknologian mahdollisuudesta lääkehoitoon. Ja siellä sitten tuli esille näitä lääkevalmisteita ja verenohennuslääke Plavix, jota silloin käytin, niin oli yksi näistä. Ja sitten siinä kävi niin onnellisesti, että mulla oli seuraavana päivänä oma lääkäri vastaanotto terveyskeskuksessa ja kerroin hänelle sitten tällaisesta, että haluaisin tällaisen näytteen. Ja hän oli vähän ihmeissään, mutta ystävällisesti laittoi lähetteen ja noin kuukausi siitä niin lääke vaihdettiin, että tämän näytteen osoitti, että mulla ei ollut vastetta tälle Plavix-valmisteelle. Olihan se helpottava tieto, että ei tule turhaan syöty sellaista lääkettä, mikä ei vaikuta mun kehossa. Nyt on siinä mielessä varmempi olo, kun tietää, että tämä nykyinen lääke sit todennäköisesti toimii paremmin kuin entinen lääke näiden mun muiden lääkkeiden ohella. Että jos mä olisin jatkanut sitä Plaviksia tietämättä, ettei se vaikuta, niin se olisi ollut vain tällaista lumelääkettä sitten. Joo, totta kai. Ja sitten siellä on paljon muitakin lääkevalmisteja, jotka niin kuin voi aiheuttaa tämmöistä samanlaista tilannetta, ettei se tehoa potilaaseen. Eli ehdottomasti kyllä olisi hyvä.